Kävin vastikään katsomassa holokaustia käsittelevän elokuvan, jossa sisääntulokulma on aivan erilainen kuin mitä on totuttu. Se on tosielämän tarinaa saksalaisen Dietrich Bonhoefferin kohtalosta, kun hän rohkeni vastustaa sekä sitä natsijärjestelmää, mutta myöskin Reichskircheä, eli valtion kirkkoa, joka oli sitoutunut tähän natsijärjestelmään. Jotta pääsemme tuon elokuvan tunnelmaan ja teemaan sisään, niin katsotaan tähän alkuun lyhyt traileri, eli elokuvan esittelyvideo. Hitler has captured the nation's imagination, Dietrich. Bravery is a rare commodity. You will go to England as our spy. What good is the church if it doesn't speak for the victims of the state? The church's job is to kindle peace. Peacefully. Oh, you mean silently? I need you to understand that your life will not be the same after I speak these words. We have devised a plot to assassinate the Führer. Guide our hands. Guide our trembling hands. God send Germany a true savior! Our silence in the face of evil is itself evil. Words aren't words anymore, Dietrich. They're nooses, bullets. This is a trigger that cannot be unpulled. Will God forgive us if we do this? Will He forgive us if we don't? Dietrich Bonhoeffer maksoi kovimman mahdollisen hinnan siitä, että hän puolusti juutalaisia. Hänet teloitettiin juuri ennen toisen maailmansodan loppua keväällä 1945. Tein jo tämän Bonhoeffer-elokuvan pohjalta yhden pohdintavideon, mutta jotenkin tuli tuntua, että tämä ei ollut nyt vielä kaikki. Enkä nyt ole ihan vakuuttunut, pystynkö tällä kakkosvideollakaan mitenkään tyhjentävästi tätä laaria käsittelemään. Mutta kun viime viikolla ihan vain ilmoitusluontoisesti olin poliisiin yhteyksissä tyyliin seurakuntaamme on tulossa ulkomailta juutalainen luennoitsija, että jos partio pörräilee kaupungilla, niin voi vaikka senkin kautta sitten varuiksi ajaa. Niin tämän puhelun jälkeen tuli sellainen olo, että tämä ei ole todellista, että mä elän sellaista aikaa, että mulla käy edes mielessä, että mun täytyy tällaisen asian kanssa kääntyä poliisin puoleen. Me eletään sellaista oikeasti kasvavan vihan, juutalaisvihan aikaa, että se oli ihan tarpeellinen puhelu, mutta se tuntui jotenkin, että tämä ei ole vaan niin kuin totta. Ja nyt kun mä oon vähän tässä tutkailu jälleen niin kuin uutisantia ihan silleen raapasemalla, niin on vakuuttunut todellakin siitä, että kyllä tätä Bonhoeffer-elokuvan niin kuin inspiroimaa pohdintaa on syytä jatkaa. Tämän päivän uutisointi on täynnä todistetta siitä, kuinka demoninen juutalaisviha yltyy. Ja jotta me saadaan jonkinlainen niin kuin kuva tämän ajan hengestä, niin mä oon poiminut muutamia uutisia, joista ensimmäinen käsittelee sitä, että Hamas, joka aloitti tämän järkyttävän konfliktin, joka on edelleen menossa siellä Lähi-idässä, oli sopinut etukäteen Teheranin eli Iranin kanssa, että nämä johtajat saa $500 miljoonaa siitä, että tuhoavat Israelin. Nyt on tuoreimpia dokumentteja tällaisesta keskustelusta ja tällaisesta sopimuksesta. Konkreettinen esimerkki siitä, miten juutalaisviha on yltynyt, tulee Australiasta, mutta korostan, tämä voisi olla jo vaikka mistä maasta. Australiassa numeroiden valossa vihateot juutalaisia kohtaan ja vastaan on lisääntynyt 700%.
Sitten hieman toisenlainen näkökulma. Israel on ihan tuoreeltaan pyytänyt YK:ta valvomaan sitä avunantoa, jonka Israel on valmis Gazan alueen ihmisille, hädässä oleville ihmisille toimittamaan, mutta se tulisi tehdä juurikin valvotusti, jotta tämä apu ei mene Hamasille. Hamas on tähän saakka sabotoinut tätä siten, että se on estänyt apua menemästä omille ihmisilleen, vienyt nämä kaikki vedet, ruuat, lääkkeet omiin varastoihinsa. Mutta YK:n pääjohtaja on todennut, että ei semmoiseen ruveta, ei, se on huono idea. Eli kyllä tässä nyt herää sellainen kysymys, että kenen asiaa YK oikeasti tällä hetkellä ajaa. Surullista on sekin, että tuoreen tutkimuksen mukaan Suomessa viimeisen 5 vuoden aikana antisemitismi on nostanut huisesti päätään, jotenka me emme voi ravistella ikään kuin tätä asiaa omilta harteilta pois, vaan ymmärtää, että tämä sama henki leviää myöskin täällä koto-Suomessa. Tahdon kertoa myöskin referoiden eräästä tapauksesta, joka tapahtui Yhdysvalloissa lentokoneessa. Siellä oli matkustajana 2 ortodoksijuutalaista. Ortodoksijuutalaisen tunnistaa jo siitä ulkoisesta hapituksesta. Näistä toinen meni lennon aikana vessaan ja viipyi siellä, koska hänellä oli ummetus. Hän oli siellä 20 minuuttia, jolloin lentoemäntä tuli tältä ystävältä kysymään, että onko sinun ystävällä jokin hätä, kun hän viipyy niin pitkään. Hän selitti tämän tilanteen ja vakuutti, kyllä hän varmaan tulee sieltä pian. Mutta pilotti hermostui tästä tilanteesta siten, että hän tuli ja hakkasi sitä vessan ovea ja vaati, että tulee tämä juutalainen sieltä ulos. Ja hän vastasi sieltä, että tulen aivan pian. Mutta pilotti ei sitä odottanut, vaan hän hakkasi sen oven rikki ja raahasi tämän juutalaisen sieltä vessasta housut kintuissa ulos. Tarina ei pääty tähän. Nämä 2 juutalaista kaiken tämän tapahtuneen jälkeen laitettiin käsirautoihin. Ja kun kone oli laskeutunut, heidät raahattiin kuulusteltaviksi. He koettivat koko ajan sanoa, että heillä on oikeudet tietää, että mistä heitä syytetään, jolloin he sai vastaukseksi, tämä on ei kenenkään maata, teille ei ole mitään oikeuksia. Ja heidät tosiaan vietiin kuulusteltaviksi, laitettiin käsiraudoista 2 eri huoneeseen, niin siihen pöytään kiinni. Tämä on ajan henki. Aivan järjetöntä. Tämä pilotti oli huutanut siinä melskatessaan, että tämä on just sellaista juutalaisten juttua. Tämä on niin tyypillistä juutalaista. Siis istua vessassa sen takia, että on ummetus. Onko sekin joku salaliitto? Jokainen meistä tajuaa, että miten demonista tämä on. Tässä ei todellakaan ole enää mitään järkeä. Ei mitään logiikkaa. Tämä on ihan semmoista sokeata vihaa. No, uuden uutisen mukaan Hamas, joka on terroristijärjestö, on jättänyt brittilakimiesten välityksellä sisään sinne Britteihin tällaisen hakemuksen, että brittien täytyy nyt poistaa Hamas brittien terroristilistalta. Voi vain kuvitella, että kuinka paljon nämä rauhaa rakastavat Palestiina-mieliset tulevat terrorisoimaan tuota yhteiskuntaa, kunnes tuo yhteiskunta hyväksyy tämän ajatuksen, että se ei ole terroristijärjestö. Ja tuoreeltaan on kuultu myöskin tämä, että Ranskan presidentti on sanonut, että lähikuukausina Ranska tulee tunnustamaan Palestiinan. Mä halusin nyt ottaa nämä uutiset esimerkkeinä juuri siksi, että me käsitetään, kuinka ihanenko keitetyn lampaan päästä nämä jutut oikein on. Eli nyt näyttää siltä, että koko ihmiskunta on ihan sokea. Ja kun mä aamulla soitin isälleni, koska olin tästä Ranskan uutisesta niin ahdistunut, se jotenkin lämähti aamulla mun jotenkin päähän ja syömeen jotenkin. Tämä ei ole todellista. Nimittäin nyt on se vaara, että Suomi, piskuinen Suomi, seuraa suuria valtioita. Meidän istuva presidentti on jo viime vuoden puolella sanonut, että Suomi tulee hyväksymään Palestiinan eli tunnustamaan. Se on vain ajan kysymys.
Kuinka nopeasti tämä kaikki tapahtuu ja miten paljon ja missä aikataulussa se rohkaisee Suomea ottaa tämän saman siirron, se jää nähtäväksi, mutta se on niin ahdistava asia, koskapa Jumala itse sanoo sanassaan, että hän tulee keräämään kaikki kansat Joosafatin laaksoon tuomiota varten. Ja tuomion peruste on se, miten me olemme käsitelleet hänen kansansa, hänen valitsemaa ja yliluonnollisesti luomaansa kansaa, joka on hänen liittonsa kansa. Tuo liitto on peruuttamaton. Ja kuinka me olemme toimineet tämän maa-alueen kanssa. Olemmeko lähteneet jakamaan tuota maata, josta esimerkkinä tämä Palestiinan tunnustaminen, koska se tuo mukana myöskin sen, että Jerusalem jaetaan. Tämä tuo mukanaan Jumalan tuomiot. Joten ymmärrätte varmaan, miksi olin niin suuresti tolaltani aamulla, kun tämä jotenkin kajahti oikein tonne, että missä mennään. Niin soitin aamulla tosiaan isälleni, joka muistutti Sakarian kohdasta, joka on siellä vanhan testamentin puolella. Sakaria oli profeetta. Ja Jumala sanoi, että hän on se, joka tekee ensinnäkin tämän Jerusalemin, eli sen alueen sellaiseksi juovuttavaksi viiniksi, että koko maailma jotenkin janoaa nyt jotain Israelilta. Suurimmaksi osaksi näköjään verta, mutta onhan siellä paljon rikkauksiakin ja näin poispäin. Mutta että se on Jumala, joka laittaa tämän kaiken käyntiin, koska hän on se, joka valvoo sanansa. Ja tuossa samaisessa Sakarian luvussa puhutaan siitä, että hän vauhkoonnuttaa hevoset ja voimat. Se on Jumala, kun pistää tämän kaiken toteuttamaan sitä, mitä hän on etukäteen meille ihmisille ilmoittanut. Hän on rakkauden Jumala, joka etukäteen profetioiden kautta on tehnyt tiettäväksi, mitä tuleman pitää. Ja nyt tämä kaikki toteutuu. Eli kun tulee se ahdistus tästä kaikesta Hamas ja terroristia ja sen hyväksymisestä ja tunnustamisesta, muistetaan, että kaiken yläpuolella on Jumala. Mitään tässä maailmassa ei tapahdu ilman, etteikö hän salli. Ja tämä yksi vaikutin tähän, että Jumala sallii tällaisia asioita tapahtuvaksi, on se, että hän on oikeudenmukainen, vanhurskas, oikeamielinen tuomari. Ja hän haluaa, että me ihmiset tiedetään ne tuomioperusteet ja että me saadaan vapaaehtoisesti valita, että rakastummeko siihen valheeseen, siihen sokeuteen, mitä tällä hetkellä tarjotaan, vai haluammeko rakastua hänen totuuteensa kaikesta, hänestä, pelastussuunnitelmasta, juutalaisista, juutalaisuudesta, uskosta, ikuisesta elämästä, ihan kaikesta. Tämä on todella tarpeellinen vaihe, jotta tuomio on oikeudenmukainen, että me olemme selkeästi yksilöinä ja kansoina valinneet tiemme. Jo 7 vuotta sitten Yle on julkaissut sellaisen haastattelun, jossa holokaustista selvinnyt Margot analysoi jo sen aikaisia kuvioita, mitä maailmassa on ollut liittyen juutalaisvihaan. Ja hän on todennut, näin se silloinkin alkoi. Eli valitettavasti me todistetaan se, että miten kaikki toistaa itseään. Kuinka tämä juutalaisviha oikein vyöryää ja ottaa sijaa. 7. lokakuuta tapahtumissa tuossa verisessä lahtaamisessa ja kristalliyössä on ihan yhtymäkohdat. Siellä pinnan alla oikein muhinut on sellainen mätäpaise puhkesi. Eli kristalliyössä, jossa kymmeniä tuhansia juutalaisia vietiin jo keskitysleirille, 1400 synagogaa tuhottiin ja 7000 juutalaisten omistamaa liiketilaa tuhottiin. Niin sehän käynnisti sillain näkyvällä tavalla sen, mitä oli pohjustettu jo pitemmän aikaa. Ei se kristalliyönä se juutalaisviha syntynyt, vaan se oli määrätietoisesti sellaista luotua vihaa. Ja tämä 7. lokakuuta, siitä hän herui maailmalta
vain muutaman päivän ajan sympatioita. Itse asiassa esimerkiksi Australiassa jo 2 päivän kuluttua heiluteltiin Palestiina-lippuja, puolustettiin, puollettiin ja hurrattiin Palestiinaa. Eli se, mikä on, niin kuin Markot haastattelu myöskin todistaa, on jo kytenyt ja on jo näyttänytkin vähän niitä kynsiään, tämä juutalaisviha, niin se oikein lämähti niin kuin konkretiaksi tuon tapahtuman jälkeen. Täysin järjenvastaisesti, paradoksaalisesti, että Israel tulee lahdotuksi, niin yhtäkkiä se on Israelin vika. Niin hän siellä natsi-Saksassakin uskoteltiin kansalle, että juutalaiset ovat itse syyllisiä siihen omaan kärsimykseensä. Ei saksalaiset ole syyllisiä. Eli tämä on tämä sama demoninen natsihenki, joka jyllää tälläkin hetkellä. Mutta hei, on tärkeää muistaa, että aivan kuten siellä natsi-Saksassakin oli näitä Dietrich Bonhoeffereita, jotka silläkin uhalla, että itse menettävät henkensä, niin auttoivat juutalaisia. Eli puhuivat heidän puolestaan, ajoivat heidän asiaansa, piilottelivat, auttoivat heitä pakenemaan ja niin edelleen. Ja todella moni Dietrich Bonhoeffer on joutunut itse keskitysleirille ja jopa teloitetuksi. Ja kuten tuossa aikaisemmin jo viittasinkin, niin tämä juutalaisviha on sellaista rakennettua vihaa, valmisteltua. Ja tämä tarkoittaa sitä, että on jo pikkuhiljaa lähdetty luomaan sellaista ilmapiiriä, että sitten kun tulee tällainen lokakuun 7, niin se mätäpaise voi sieltä puhjeta. Ja näyttäytyä sellaisena, että juutalaisia vihataan, vaikka juutalaiset juurikin joutuivat tällaisen järkyttävän murhaoperaation kohteeksi. Obadia, vanhan testamentin profeetta, hänkin kertoo, että kaikki se, mitä sinä ja minä ja meidän kansa ja kansakunnat aiheuttaa juutalaisille, tyyliin ahdistusta, kärsimystä, riistoa, kaikkea epäoikeudenmukaista, se tulee kohtaamaan sellaisen ihmisen ja kansakunnan omaa päätä. Eikä tämä tarkoita sitä, että israelilaiset olisivat ihmisinä jotenkin pyhempiä tai parempia, synnittömämpiä, jotenkin vaan laadukkaampia kuin me muut. Että he jotenkin sen vuoksi ansaitsee tällaisen backupin. Vaan kyse on siitä, että itse Jumala on tuon kansan luonut ja valinnut, tehnyt sen kanssa liiton, ja Jumala itse on sanonut, että kuka koskee tähän kansaan, koskee Jumalan silmäterän. Se on Jumalan sanaa. Sillä on mitään tekemistä sen kanssa, mitä mieltä minä olen. Tai meidän presidentti, tai Ranskan presidentti, yhtään kukaan, EU, YK, kansainvälinen tuomioistuin, sinäkään. Me puhutaan Jumalan sanasta nyt. Ja hän valvoo, että se toteutuu. Tämä meidän aikamme voimistuva antijudaismi, antisemitismi ja antisionismi haastaa meidät nyt astumaan Dietrich Bonhoefferin saappaisiin. Meidän täytyisi nyt aika matkata tuohon natsi-Saksa-aikaan ja kysyä itseltämme, mitä minä olisin tuossa tilanteessa tehnyt. Meidän on helppo vielä elokuvateatterissa, kun syli on täynnä salmiakkia ja hedelmäkarkkeja ja popcorneja, niin olla sitä mieltä, että no hyvin teki kyllä Dietrich ja ai kauheeta ja voi ja mahtavaa, että joku auttoi. Olisinko minä ollut tällainen Dietrich, olisinko minä ollut sellainen, joka piilottelee juutalaisia, auttaa heitä pakenemaan ja näin. Siis sitäkin vasten, että se olisi voinut merkitä minulle kuolemaa. Tämä on todella tärkeää nyt kysyä itseltään. Juuri sen vuoksi, että me elämme uudelleen näitä kuvioita todeksi. Ja meidän täytyy nyt miettiä, olenko minä Bonhoeffer? Olenko minä valmis seuraamuksista huolimatta näyttämään värini? Tässä elokuvassa on
paljonkin vaikuttavia lauseita ja kommentteja, muun muassa tämä. Vaikeneminen pahuuden edessä on itsessään pahuutta. Mietitäänpä hetki. Siinähän kirkko vakuutteli, että me halutaan olla niin kuin rauhan asialla ja ihan silleen rauhan kautta ja rauhallisin keinoin, johonka Bonhoeffer sitten laukaisi tämän, että ajaa vaikenemallako. Me luullaan ehkä tämän ajan ihmiset, verrattuna vaikkapa siihen natsi-Saksa-aikaan, että me ollaan joku semmoinen ihminen 2.0. Me ollaan niin sivistyneitä. Ei me tehdä mitään sellaista niin kuin brutaalia eikä me ketään niin kuin vihata eikä syyllistytä mihinkään tollaiseen. Se on sillä tapaa, että vasta paineen alla paljastuu, että me ei olla kehitytty yhtään mihinkään, me ei olla mikään 2.0 versio, vaan ihan se sama langennut itsekäs ja sellainen, joka on kyvykäs olemaan susi toiselle ihmiselle. Niin se todellakin tulee paineen alla vasta ilmi. Rauha, sellainen, että ei ole sotaa, ei ole tavallaan vielä sellaista akuuttia niin kuin suurta hätää, niin se tuudittaa meidät just ajattelemaan tälle, että mä olen niin hyvän tahtoinen ihminen. Mä elän ihan hyvää elämää ja ajattelen ihmisistä vaan hyvää. Mä olen avulias. Mutta kun me kansakuntana, eli meidän johtajat, vie meidän kansaa syvemmin ja syvemmin sitoutumaan juutalaisten kaltoinkohteluun, niin Jumalan sanan valossa me voidaan taata itsellemme, että tulemme näkemään tuomion. Meidän kansa. Se on ihan väistämätöntä. Tämä on vakavaa puhetta. Tämä elokuva on erittäin tärkeä elokuva. Raamattu kertoo profetioiden välityksellä, että aikojen lopulla vainon kohteeksi joutuu Israel, niin kuin me nyt nähdään tapahtuvaksi ihan siis valtiona, maa-alueena, kansana, juutalaiset kaiken kaikkiaan niin kuin ihan kansainvälisesti, maailmanlaajuisesti ajateltuna. Ja myöskin he, jotka uskovat juutalaiseen Jeesukseen, eli Jeshuaan. Kun tässä maailmassa antijudaismi, antisemitismi ja antisionismi kasvaa, niin se merkitsee sitä, että puomi lähestyy. Eli meidän on nyt tärkeää keskustella kahden kesken Jumalan kanssa, että auta minua näkemään, lukemaan näitä asioita ja auta minua konkreettisesti, että kuinka voin olla sinun kanssasi tukena, apuna, rinnalla. Nyt on ne hetket käsillä, kun tämä valinta täytyy tehdä. Tietenkin ikuiseen elämään sinut ja minut vie se, kun me uskomme, että Jeesus kuoli meidän puolestamme ja hän teki sen viattomana, siksi nousi ylös ja hän on se, joka voi antaa sen ikuisen elämän. Mutta jos me kiellämme Jeesuksen juutalaisuuden ja kaiken sen, mitä hän edustaa, minkä hän täytti vanhan testamentin. Hän ei kumonnut sitä, vaan täytti. Ja jos me myöskin sorramme Jumalan, eli Jeesuksen kansaa, niin kyllähän se silloin kielii siitä, että jotain on mun uskossa pielessä. Jotain on nyt ymmärtämättä. Israelia, juutalaisuutta, juutalaista kansaa, tuota maata, valtiota, Jerusalemia ja näitä maailman tapahtumia ei voi ymmärtää oikealla tavalla ilman pyhää henkeä. Eli sitä, kun ihminen tunnistaa ja tunnustaa syntinsä ja tuon sen kaiken Jeesuksen luo, joka kuoli minun puolestani, sinun puolestasi juuri sen vuoksi, että sinä ja minä vapauduttaisiin siltä tuomiolta, minkä synti tuo. Synnin palkka on kuolema, mutta Jeesus kuoli viattomana, sen vuoksi hän elää, hän nousi ylös ja hän on
se, joka voi antaa ikuisen elämän. Kun ihminen suostuu tähän, mikä on niin kuin parhautta, mitä ihmiselle voi tapahtua, tähän syntisyyden ja syntisten tekojen tunnustamiseen ja saa ne anteeksi, silloin ihmisen elämään tulee Pyhä Henki, joka näitä asioita kirkastaa. Ja nythän me nähdään, että meidän aikaamme leimaa luopumus, johon on osallistunut ihan kiitettävällä tavalla muun muassa meidän Reichskirche. Ja kun ihmiset, kansakunnat, ihan globaali ilmiö tämä, on luopumuksen tilassa, niin sehän on sellaista herkullista maaperää itse saatanalle. Synnyttää sitä juutalaisvihaa. Saatana vihaa sen takia Jumalan kansaa, koska Jumala ilmaisi tuon kansan kautta olemassaolonsa, oman rakkaudellisen ja pyhän ominaisuutensa ja luonteensa. Jumala antoi tuon kansan kautta meille käskyt, eli oman tunnon, myöskin ymmärryksen pelastussuunnitelmasta, joka hänellä oli ihmisille. Että meidän ei tarvitsisi kuolemalla kuolla, koska olemme langenneita. Hän halusi pelastaa ihmiset ja tuon kansan kautta hän antoi pelastajan. Jeesus oli ja on juutalainen, joten saatana todellakin vihaa tuota kansaa. Sen takia tämä on tällaista demonista. Sen takia tämä on tämmöistä sokeata vihaa, jos ei ole mitään järkeä. Ei mitään järkeä, ei järjen hippusta, ei mitään perusteluja, ei mitään argumentteja. Ja kuten tuossa sanoin, niin järkyttävää on se, että meidän kansankirkkomme onkin nykyisin Reichskirche, valtion kirkko, joka ihan niin kuin kuuluvalla äänellä koettaa ensinnäkin vaimentaa kristityt sionistit. Ensinnäkin tietysti mustamaalataan tämä ajatus. Ja siksi toisekseen niin kuin puoltaa juurikin niin kuin palestiinalaisia ja haluaa, että tämmöinen kahden valtion systeemi sinne niin kuin luodaan ja etc. Ja yksi tällainen merkittävä syy sen lisäksi, että luopumus on meidän yhteiskunnassa jo niin suurta ja myöskin tässä Evankelut-kirkossa, niin se, että Evankelut-kirkon kytkös valtioon on niin luja, ei vähiten taloudellinen, mutta se on myöskin ideologinen. Halutaan olla jotenkin suosittuja, halutaan olla jotenkin niin kuin vallan kahvassa kiinni ja muuta. Jotenka on tärkeää osata nähdä tämä laitos, joka tämä Reichskirche on meidän maassamme, niin sellaisena, joka sen 30-40-luvun Heil Hitler-tervehdyksen sijaan hehkuttaa nyt sitä, että nyt ollaan niin tässä Agenda 2030 kuvioissa mukana ja pelastetaan tämä maailma. Nyt se on puettu tällaiseen vaaleanpunaiseen ihmisoikeuspakettiin, vähän siihen rusettia päälle. Meneekö häkä? Ja koska siellä kirkossa halutaan olla siinä vallankahvassa ja halutaan, niin kuin, että ollaan suosittuja niin kuin ihmisten silmistä, tästäkin muuten profeetia puhuu kyllä, että kun ihminen vaatii, puhukaa meille sellaisia ihan pehmoisia juttuja, älkää kertoko totuutta, vaan kaikenlaista niin kuin lällyä, niin kirkko vastaa tänä päivänä tähän kysyntään. Niin tämän vuoksi kirkossa halutaan niin kuin olla niin hyvää pataa valtion niin kuin päämiesten ja naisten kanssa ja erilaisten organisaatioiden kanssa. Eli meidän täytyy katsoa totuutta ihan siis silmiin, missä mennään. Ei meidän Reichskirche enää opeta sitä, että on tärkeää tulla synnin tuntoon, on tärkeää kohdata itsessään syntisyys, joka sitten aiheuttaa syntisiä tekoja. On tärkeää ymmärtää, että tämän vuoksi me tarvitsemme Jeesusta Kristusta, Jeshua Messiasta, ja se on ainoa tie. Armosta ei tekojen kautta. Jeesus on ainoa tie Isän luo, ainoa tie ikuiseen elämään, ainoa ratkaisu pois sieltä kadotuksen tuomion alta.
Tätä ei enää opeteta. Armoa kyllä opetetaan, mutta ei totuutta, vaikka Jeesus on armo ja totuus. Kun opetetaan ihmisille jotakin muuta evankeliumia, jollaista ei voi ollakaan, koska ei ole mitään muuta kuin Jeesuksen, Kristuksen, Jeesua Messiaan evankeliumi, niin silloinhan se on harhaoppi. Ihmisiä eksytetään, pelataan saatanan pussiin. Hei, mä puhun nyt ihan oikeasti niin kuin asioista niiden oikealla nimillä. Saatana on hyvin vihainen, koska sillä on enää lyhyt aika toimia täällä maan päällä. Se tietää sen. Ja se haluaa viedä mukanaan sinne tuliseen mereen ikuiseen eroon Jumalasta niin paljon porukkaa kuin mahdollista. Jeesuksesta on nyt tehty sellainen niin kuin hajuton ja mauton ja semmoinen tahdoton ja semmoinen niin kuin koristeesine sinne takareunukselle. Mutta se ei ole enää niin kuin Raamatun ilmoittama Jumala. Jeesus on ihmiseksi tullut Jumala. Hän syntyi juutalaiseksi. Ja jos juutalaisuus koetetaan karsia Jeesuksesta pois, niin se on sitten joku sellainen ihmiskäsin tehty niin kuin kuvatus. Ei se ole enää pelastava Jeesus, vaan se on todellakin tällainen harhaoppi. Ja tämä on sen takia niin merkityksellinen asia, että silloinhan itseään uskovaiseksi sanova, niin ei puolla Jumalan kansaa, jos hän on sitä mieltä, että tavallaan kristinusko on joku semmoinen niin kuin itsenäinen uskonto, jonka arjalainen Jeesus jotenkin perusti. Vaikka Jeesus ei ole missään kohden puhunut sellaista, hän sanoo sen, että hän ei tullut kumoamaan, vaan hän tuli täyttämään. Ja nyt tähän aikojen lopulla nähtävään tapahtumaketjuun liittyy tämä, että meidän tulee olla Jumalan kansan rinnalla. Se liittyy tuomioihin. Tässä elokuvassa kysytään erittäin tärkeä kysymys. Mitä hyötyä on kirkosta, ellei se puolusta oman valtionsa uhreja? Tänä päivänä voidaan kysyä, mitä hyötyä on maailman kirkoista, elleivät ne puolusta valtioiden uhreja. Eli tämä juutalaisvihahan on todellakin globaali ilmiö jo. Nyt me tarvitaan tätä tunnustuskirkkomentaliteettia. Puhun siitä tunnustuskirkosta, jonka tämä Dietrich Bonhoeffer ja tietysti heitä oli muitakin perusti just tällaisena niin kuin vastavetona tälle vallitsevalle ajatukselle ja vallinneelle kirkolle. Mä oon ihan vakuuttunut siitä, että Joosafatin laakson tuomiot, eli kun Jumala sanoo keräävänsä Joosafatin laakson kansakunnat ja tuomitsee heidät sen mukaan, mitä he ovat tehneet hänen kansalleen ja maalleen, niin ne on käynnistyneet jo nämä tuomiot. Ja me, jolla on hengelliset silmät, meidän tulee nyt avata suumme. Meidän tulee kertoa omalle kansallemme, miksi se on niin tärkeää, että me emme tee sellaisia valintoja, joilla me lisätään juutalaisten ahdinkoa ja tuskaa ja kärsimystä. Vielä kerran, Jumalan kansan häpäisy, kiusaaminen, ahdistelu sekä tuon maan ja Jerusalemin jakaminen on tuomion perusteet. Nyt siis yksittäisen suomalaisen, Suomen kansan, valtion, hengellisten johtajien, kirkkojen, seurakuntien ja uskovien tulisi käsittää, että me emme puhu tyyliin mun mielestä, mun näkemyksen mukaan, vaan me puhumme siitä, mitä Jumala on sanassaan meille kertonut. On ihanaa se, että tässä maailmassa kyllä on ilahduttaviakin uutisia. Ja mä toivon, että Suomen valtio ja kirkko ottaisi mallia esimerkiksi siitä, mitä tällä hetkellä Unkari on tehnyt, joka kutsui Israelin pääministerin luokseen
levitti oikein punaisen maton ja irtisanoutui tästä kansainvälisestä tuomioistuimesta, koska se on vaatinut pidätyksen Netanyahua varten. Tsekki on ilmoittanut siirtävänsä lähiaikoina oman suurlähetystönsä Tel Avivista Jerusalemiin, eli tunnustaa tällä tavoin, että Jerusalem on Israelin pääkaupunki. Ja Azerbaidžan lähettää nyt juutalaisen euroviisuihin ja nämä laulajat on ilmaisseet, että he antaa kaiken tuen Israelin esiintyjälle, joka on tästä 7. lokakuuta murhakampanjasta selvinnyt nuori nainen. Ja esimerkiksi Argentiinassa ja esimerkiksi Microsoftilla, kun on ollut tilanteita, joissa on dissattu Israelia ja puheet on ollut sellaisia antisemitistisiä ja pro-Palestiina-touhuja, niin siellä on ihan sitten laitettu niin kuin tällaista tuomiota, haastetta ihan tuonne oikeuteen ja irtisanottu työntekijöitä. Eli on uskallettu ottaa kantaa. Olen miettinyt viime aikoina paljonkin Matteuksen evankeliumin lukua 25. Siellähän on Jeesuksen antamat 3 vertauskuvaa ja mä uskon, että me on usein otettu ne jotenkin erillisinä. Että ne ei varsinaisesti puhu samasta asiasta. Onko näin? Nyt kun lukee tätä, niin ensinhän puhutaan näistä viisaista ja tyhmistä neitsyistä ja mä toivon todellakin, että kotiläksynä luette. Mä en lähde nyt käymään näitä vertauskuvia läpi, vaan mä tarkoitan tätä. Tämä ensimmäinen vertauskuva päättyy sanoihin valvokaa siis, sillä ette tiedä päivää ettekä hetkeä. Miten alkaa toinen vertauskuva? Sillä tapahtuu. Se on niin kuin sidossana siihen äskeiseen. Eihän nyt mikään lause ala sillä, vaan se on kytköksissä siihen, mitä Jeesus äsken opetti. Ja kun täällä on toisen vertauskuvan lopussa ja heittäkää tuo kelvoton palvelija ulos pimeyteen, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys, kuinka alkaa 3. vertauskuva. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan, taas tämmöinen sidossana. Jeesus sitoo nämä 3 asiaa yhteen. Ja mä oon ihan opiskelemassa tätä samaa asiaa vielä, eli nämä mitä mä nyt kerron, mitä on niin tullut, niin nämä on varmasti vaan niin raapasua. Mutta siltikin, niin haluan nyt korostaa, että tässähän puhutaan siitä, että kun on 5 viisasta ja tyhmää neitsyttä, niin se, joka pääsee siihen juhlaan, juhlasaliin, ikuiseen elämään, niin on se, kuka haluaa tuntea Jumalan sanaa kokonaisuudessaan siis. Uusi ja vanha testamentti. Joka haluaa tuntea juutalaisen Jeesuksen. Joka haluaa ymmärtää profetioita, joka haluaa, että luottamus Jumalaan vainojenkin keskellä on vahva. Puhutaan siinä toisessa vertauskuvassa palvelijoista, joille oli uskottu kullekin todella suuri omaisuus. Tämä leiviskä saattaa tuntua meistä tyyliin niin kuin pussukka, niin kuin muutama hilu tossa ja laitan ne sitten käyttöön. Kyse on talentista, mikä tarkoitti tuolloin 600 shekeliä ja se oli työmiehen noin 20 vuoden palkka. 1 talentti. 1 palvelija sai 5, toinen sai 2 ja viimeinen 1. Tämä on siis niin huikea tämä aarre, mikä uskoville on annettu. Evankeliumi, pelastus. Ja me saadaan tätä elää todeksi. Ja nyt kun me lähdetään tätä evankeliumia, niitä talentteja, niitä shekelejä, niitä leiviskejä laittaa eteenpäin, niin silloinhan me kerrotaan siitä, mitä me on saatu kohdata ja että me halutaan, että mahdollisimman moni löytää tämän saman ihanan pelastuksen ilosanoman. Tässä on kyse taivaallisesta aarteesta.
Ja jos me kaivetaan tällainen ilosanoma, evankeliumi, niin tieto siitä, että ikuinen elämä on mahdollista, niin jonnekin tonne syvyyksiin. Ei kerrota, jemmataan, hävetään. Niin onko niin, että tällainen niin kuin välinpitämättömyys niin on indikaattori sille, että jospa ei ollutkaan kyse siitä, että tämä ihminen olisi kokenut saavansa taivaallisen aarteen. Usko ilman tekoja on kuollut. Ja eihän evankeliointi ole sitä, että me kerätään jotain irtopisteitä, vaan se on seurausta siitä, että kun on saanut synnit anteeksi ja on saanut armon ja ikuisen elämän lahjan, niin se tuo mukanaan sen, että minä tahdon kertoa ihmisille totuutta, Jumalan sanan totuutta ja nimenomaan tietoa siitä armosta. Ja siinä 3. vertauskuvassa puhutaan ihmisjoukkioista, joita kuningas puhuttelee toisia, te isäni siunatut ja sitten te kirotut. Ja muistetaan, että Jumala sanoo sanassaan, joka Israelia, sitä kansaa kiroaa, tulee kirotuksi, joka sitä siunaa, saa siunauksen. Nämä kaikki 3 vertauskuvaa puhuu sen puolesta, että meidän on tärkeää valvoa oman sydämen tilaa. Että ollaanko me sellaisia nimi- tai tapakristittyjä tyyliin kirkon tai seurakunnan maksava jäsen? Vai ollaanko me armon väärinkäyttäjiä? Ollaanko me välinpitämättömiä? Vai ollaanko me peräti Jumalan vastustajia? Näissä vertauskuvissa on tietysti myöskin paljon sitä lohtua ja valoa ja pelastuksen sanomaa ja rohkaisua, tulevaisuuden näkymiä. Kun Jeesus on mun henkilökohtainen vapahtaja, hän on minun Herrani, minun elämässä on Pyhä Henki, niin silloinhan se merkitsee sitä, että mun lampussa on öljyä. Siellä on Jumalan sana, jota Pyhä Henki kirkastaa. Ja silloin juurun Jeesukseen ja ymmärrän profetioita, pystyn lukemaan tapahtumia ja ajan merkkejä ja luottamus Jumalaan kasvaa. Tuli mitä tuli, niin Jumala on luvannut, että hän ei nuku eikä torku ja hän ei hylkää eikä jätä. Ja kun olen Jumalan palvelija, hänen asiallaan, kerron ihmisille ilosanomasta, evankeliumista, pelastuksesta, lunastuksesta, ikuisesta elämästä, niin silloinhan se merkitsee sitä, että se on seurausta siitä, että Jeesus on Pyhän Hengen kautta minun elämässäni. Kun haluan, että mahdollisimman moni kuulee sen saman viestin, ilosanoman ja saa sen pelastuksen. Ja 3, jos olen Jumalan kansan rinnalla, puhun heidän asiaansa, puollan heitä, niin Jumala on luvannut, että se on siunauksellista. Niin nämä on kaikki sellaisia asioita, joista tämä Matteus 25 myöskin muistuttaa, että me ollaan Jumalan käsissä ja että Jumala haluaa olla meidän työkaveri. Ja että meilläkin on se tahtotaso olla Jumalan instrumenttina kaikessa tässä. Ja nyt on niin tärkeää käydä niitä kahdenkeskisiä keskusteluja Jumalan kanssa, että miten minä voin tänään viedä evankeliumia eteenpäin. Ja miten minä voin konkreettisesti osoittaa, että olen Israelin kansan rinnalla. Nämä on sellaisia rukouksia, että Jumala todellakin vastaa. Niin kuin sanoin siinä videon alussa, niin nämä uutiset on kyllä saanut välillä aikamoiseen ahdistukseen ja sydämenkin levottomaksi. Ja mä rukoilin ihan sitä, että anna vahvuutta tämän kaiken keskellä. Ja mä en tarkoita sellaista vahvuutta, että on jotenkin niin kuin semmoinen kivikasvo tai näin, vaan sellaista, että pidä minusta kiinni. Ja aloin sitten lukea Jeremiaa. Oi että, Jumala lohdutti, samoin tein. Hän antoi mulle lohdun. Että älköön sydämesi säikähtykö näiden uutisten keskellä. Älköön sydämesi olko heikko, kun kuulet näitä sanomia. Jeesushan puhuu Matteuksen ja Markuksen ja Johanneksen evankeliumissa aivan tästä samasta asiasta.
että kun te näette ja kuulette näiden asioiden tapahtuvaksi, niin älkää peljätkö. Näiden täytyy tapahtua, mutta se ei ole vielä loppu. Ja Jeesus sanoo, älköön teidän sydämenne olko murheellinen, vaan uskokaa minuun, uskokaa Jumalaan. Voiko ihanempia lohdun sanoja saada tämän kaiken uutissekamelskan keskellä? Mutta sekin on Jumalan sana ja hän valvoo, että se toteutuu. Hän taatusti vahvistaa meitä sanansa kautta. Mä ajattelin, että kuunnellaan tähän loppuun Dietrich Bonhoefferin kirjoittama runo, joka on sävelletty ja nimenomaisesti saksaksi. Ihan sen vuoksi, että me ymmärretään, että juutalaisviha ei ole saksalaisten keksintö. Me emme voi tietenkään poispyyhkiä ja veheksyä ja myötäsilittää näitä tapahtumia, mitä holokaustin aikana tapahtui. Mutta me emme voi myöskään heittää tätä juutalaisvihaa jotenkin niin kuin saksalaisten kontolle, vaan ymmärtää, että se on tällainen saatanan globaali ilmiö ja tällä hetkellä tähän touhuun osallistuu kansa jos toinen. Jotenkin mä koen, että se on nimenomaan hyvä, että me kuullaan se saksaksi. Tämä Dietrichin runo tunnetaan Suomessakin. Se on virsi 600. Mutta se on meillä 5-säkeistöisenä ja tässä esityksessä, joka on muuten ihania nuoria, jotka esittää musiikkikoulun oppilaita, esittää tämän laulun, niin siinäkin on vain muutama säkeistö. Mä haluan tämän alkuperäisen Anna-Maija Raittilan käännöksen lukea tästä, jotta me saadaan kokonaiskuva, koska Dietrich kirjoitti tämän joulukuussa 1944 ja hänet teloitettiin muutama kuukausi tämän jälkeen. Hyvien voimien uskolliseen suojaan olemme kaikki hiljaa kätketyt. Näin elän nämä päivät, luotan luojaan, yhdessä käymme uuteen vuoteen nyt. Kivuillaan vanha kiusaa mieliämme, kuormallaan pahat päivät painavat. Oi Herra, auta arkaa sydäntämme, suo rauha, jonka itse valmistat. Ja karvaan kalkin, jos suot juodaksemme, jos tuska vuotaa yli laitojen. Otamme kiittäen sen, säiky emme, rakkaasta kädestäsi saamme sen. On vielä riemunpäivä edessämme, auringon valo virtaa maailmaan. Muistamme mennyttä ja elämämme sinulle silloin kuuluu kokonaan. Nyt anna yössä kynttilöiden loistaa, tyyneksi, lämpimäksi liekki luo. Valaiset pimeän, voit pelon poistaa, jos mahdollista yhteen meidät tuo. Kun sankka hiljaisuus on ympärillä, vahvista kaiku toisen maailman. Suo kuulla kielillänsä ylhäisillä lastesi kiitosvirttä laulavan. Hyvien voimien ihmeellinen suoja piirittää meitä, kuinka käyneekin. Illasta aamuun kanssamme on luoja, häneltä saamme huomispäivänkin. Ennen tätä laulua siunataan yhdessä Israelia. Herra, siunatkoon sinua Israel ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Nimeen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen. Von guten Mächten treu und still umgeben, behütet und getröstet, wunderbar. So will ich diese Tage mit euch leben und mit euch gehen in ein neues Jahr. Von guten Mächten wunderbar geborgen, erwarten wir getrost, was kommen mag.
das Heil, für das du uns geschaffen hast. Von guten Mächten wunderbar geboren, erwarten wir getrost, was kommen mag. Gott ist mit uns am Abend und am Morgen und ganz gewiss an jedem neuen Tag. Wenn sich die Stille nun tief um uns breitet, so lass uns hören jenen vollen Klang, der Welt